reippaasti, hei. Jokainen sekunti on arvokas, ei nyt. Nyt lenkkareita jalkaan, ei mitään kroppeja tai nappiskia. On valmista, niin jono tonne. Eevi, nopeesti. Pitkähihainen paita päälle. Onks tää täynnä nyt? Aaro, missä Jaakko? Jaakko tulee tuolta. Tässä on kaikki hyvä. Laitatko tän jonnekin vai? Laitatko tän jonnekin? Laitatko? Nyt pistetään kohta uraskista. Vedolle! Vedolle! Hyvä ole. Haittaa, me mennään tekemään maalle. Oliko tuolla vasta? Kiitos, kiitos. Ja sitten seuraavaksi luovutaan pelipalloista ja ne menee aina perinteisesti maalitykeille. Elikkä, jos joku sanoo, että fudis on tylsää, niin menee katsomaan montako maalia. Tuolla on taululla, siellä tehtiin keskimäärin taidettiin tehdä, mitäs se oli, myös 7-8 maalia per ottelu, että aikamoisia maalijuhlia. Ja siellä oli Portugali, vaikka sarjassa vasta 3, mutta sieltä löytyi maalikuninkaat. Siellä oli isommissa Veeti 15 ja pienemmissä Vili 32 maalia. Aloitetaan Islannista. Islannin lippu tuolla on komian näköinen ja että jotain kotiin vietävää, niin saa tuollaisen karkkipussiin matkaan. Ja Islanti pelaajat, täällä on tosi paljon ääniä ja hajonnut äänet paljon, mutta eniten ääniä paras kaveri, rehtikaveri on Arto. Veeti oli viime vuonna ja tänä vuonnakin sai yhtä paljon kuin Niko, mutta Niko saa nyt lipun, kun Veeti sai viime vuonna, mutta molemmille H-Y-V-A, hyvä, hyvä, hyvä. Kaakestari. H-I-V-A, kiva, kiva, kiva. Ei ehkä jonon pirimmästä päästä, mutta Leevi. H-Y-V-A, hyvä, hyvä, hyvä. H-I-V-A, kiva, kiva, kiva. Saksa ja sieltä Aleksi. Eli vuoden leiriläiset nuoremmista ja vanhemmista. Ja se on samoja kriteereitä kuin tämä reilu kaveri, eli reipas leiriläinen, auttaa muita, pilke silmäkulmassa, kentällä antaa kaikkensa ja kentän ulkopuolella. Ja tänä vuonna vuoden leiriläisiksi on valittu Sofianna
Pohjola ja Kasper korista. Elikkä leirin viimeisen päivän ja leirin päätöksen liput tietysti laskevat itse oikeutusti meidän vuoden leiriläiset. Sofialle ja Kasper Ottalle. Leiriläiset, pojat, emänät, asento. Katse lippuun, laske lippuun.